meillä on Facebookissa oma Henrikin seurakunnan nuoret-sivusto, missä tietoa jaetaan ja nuoret kyselee, ja sitten itse on aktiivisesti Facebookissa mukana ja vastailen siellä sitten, kun nuoret kyselee jotain juttuja, niin sitten niihin viesteihin, henkilökohtaisiin viesteihin ja muihin. Kotisivut www.mimmi.fi ja sitten on Facebook. Meillä on siellä avoimet sivut ja sitten meillä on suljettu ryhmä, mutta niissä on aika pitkälti samaa sisältöä, eli markkinoimiseen käytetään. Mä luulen, että kaikki mahdolliset palvelut on aika hyvin käytössä, että osa ei käytä ehkä ollenkaan ja osa hyödyntää kaikkia palveluita, mitä siellä on, ja itse käytän Facebookia ja on harjoitellut viittaamistakin, että kyllä me niin aika laajasti on ja koitetaan olla siellä aallonkärjissä mukana. Siis se on se foorumi, missä nuoret niin kuin on. Et mun mielestä meidän täytyy työntekijöinä liikkuu siellä, missä nuoret liikkuu. Et nuoret vaihtaa siellä kaikki kuulumiset. Niin se, että sä oot siellä niin kuin enemmän perillä asioista kuin se, että sä oot kasvotusten. Aika usein tämmöisiin tapahtumiin ja nuorisotiloihin tulee ne nuoret, jotka on jo valmiiksi semmoisia ulospäin suuntautuneita. Eli sillä tavoitetta sillä verkkotyöllä ne, ketä ei niin kuin, tiedän tosi paljon semmoisia ihmisiä, kun ei kasvokkain puhu mitään, mutta kun jotain kattelee omaa kengännauhaa ja sanoo moi. Mutta sitten kun sä juttelet niiden kanssa vaikka just Facebookissa tai missä nyt jutteletkin, niin sitten ne puhuu niinku tosi paljon ja kertoo itsestään. Sinne pitää mennä, missä nuoret on. Ja se nyt vaan on fakta, että nuoret on siellä verkossa aika paljon. Helppo, eikä vaadi kauheasti kontaktia, eli siis ei vaadi hirmuisesti nuorilta niin kuin mitään sosiaalisia taitoja eikä mitään, että sitä voi alkaa pelaamaan kenen kanssa tahansa, eikä tarvitse olla mitään niin kuin syvällistä puheenaihetta, vaan yhdessä tekemistä. Siis se antaa niin kuin tämmöistä mahdollisuutta kenelle tahansa osallistua. Se nuorisotyö ja nämä nuorten kanssa työskentelevät ihmiset on helpommin tavoitettavissa niille nuorille. Ei siis tarvitse välttämättä lähteä ja miettiä, että minähän aikana se nyt on auki se talo. Ja jos mä nyt lähden tästä näin 9 bussilla liikkeelle, niin kerkeenkö mä käymään siellä ennen kuin mun pitää mennä tuonne toiseen paikkaan. Facebookkin on siitä ihana, että siinä niinku tulee tavallaan verkostotkin aika näkyviksi, yhteistyöverkostot ja sidosryhmät, eli kun heilläkin on mahdollisuus sinne avoimille sivuille sit jakaa heidän tietoa, että jakaminen ja jakamisen ilo on kyllä ihan mahtava. Ja sitten sitten ehkä tuon blogin tekemisen kautta semmoinen, että huomaa, miten just nuoret on tullut rohkeammiksi, ollaan menty tekemään haastatteluja sellaisista ihmisistä, mitä he ei ehkä olisi osannut kuvitella, että semmoinen voi olla mahdollista, että tämmöinen blogi niinku mahdollistaa aika paljon sen niinku nimissä, voi mennä tekemään kaikki hullumpiakin ideoita, koska voi aina vedota, että ne tulee tänne blogiin. Totta kai se vaatii tietynlaista medialukutaitoa, vaatii sitä tietoa itselle, että mitä laittaa sinne verkkoon, niin mihin kaikkialle sitä voikaan niin kuin periaatteessa joku väärin käyttää. Et pitää olla niin kuin hirveän tarkka siitä, että miettii sen, että mitä on valmis laittamaan sinne, millä tavalla on valmis tavallaan olemaan julkinen. Kiusaaminen on niin semmoista piilossa olevaa, että ei välttämättä sitä ei osaa reagoida siihen, että kun siellä tapahtuu kiusaamista, että jos joku kirjoittaa sinne, että mummu kuoli ja sitä peukutetaan, niin onko se kiusaamista vai onko se sitä, että ne vaan haluaa niin kuin osoittaa sympatiaa sitä kohtaan, että läpän ja kiusaamisen ero on niin herkkä, että se on niin hankala tietää, että mihin puuttuu ja mihin ei. Sitä koulutusta kaipaisi ihan tämmöinen niin kuin ruohonjuuritasolla työskentelevä niin kuin virkanainen tai työntekijä, eli mä veikkaan, että aika monella muullakin se osaaminen on siitä kiinni, että mitä on itse sitä osaamista hankkinut. Ja onko siellä mahdollisesti kotona joku nuori, jota voi kysyä niitä teknisiä asioita? No ehkä ne on ne resurssit ja ajankäyttö, että siihen himottaisi käyttää kyllä paljon enempikin aikaa, että sitä pystyisi kehittämään siinä tahdissa, mitä se tuolla kehittyy niin kuin itsessään. Nuorten kanssa pitäisi saada nopeammin niitä vastauksia niin, että ne on niin kuin vähän hätäisiä siellä, että pitäisi olla niin kuin koko ajan siellä sormi liipasimella, mutta ei siihen ole mahdollisuutta ainakaan tällä hetkellä. Ei aina ihan tiedä, että mikä se on nyt se in tällä hetkellä. Eli on puhuttu siitä, että Facebookista kaikki nuoret lähtee karkuun sen takia, että vanhemmat tulee sinne katsomaan.
No nimenomaan sitä osallistuvaa, eli nuoret itse tuottaa sisältöä ja kertoo juttuja ja tekee asioita. Eli se, että se olisi niin kuin nuorten välillä tapahtuvaa tiedonkulku, ettei se olisi vain semmoinen tiedonvälityskanava. Me, jotka tehdään nuorten kanssa töitä, me ollaan monesta eri hallinnosta ja työpaikoita ja muuta, niin meidän tarvitsisi niin kuin kokoontua. Et me ollaan yksi iso ryhmä, jonka sisällä tieto vaihtuu. Et se olisi ehdottomasti se semmoinen normaali niin kuin yhteistyöverkosto sinne nettiin. On se sitten minkä nimisen palvelun takana, mutta et se, että se olisi niin kuin joka päivästä ja näkisi sieltä nimet, kasvot ja organisaation, niin se olisi todella iso juttu.